Jorma Muhonen, eläkeläiset ry Jyväskylä-osaston puheenjohtaja. Hyvä ja kommentoi tässä nyt sitten. Kiitos. Tosiaan olen Jyväskylä eläkeläiset ry Jyväskylä-osaston puheenjohtaja. Ollut nyt 4. vuosi menossa tässä. Opetellut tähän hommaan, että mitä on eläkeläisten kanssa toimiminen, ja se todellakin niin kuin tehtävä sarkaa näitä riittävän aika reilustikin. Eläkeläiset Jyväskylässä, niin meillähän on viikoittain kokoontumisia, eli sillä tavalla niin eri muodossa, että viikokerhot, eli saadaan niin kuin jonkinlainen kontakti osaan jäsenistöstä, ja se on myös merkittävä, että on oltaan edes toimimassa täällä sillä tavalla, että yhdeltä osalta tämmöisenä vapaaehtoisjärjestelmä toimitaan siinä eläkeläisten hyvinvoinnin eteen. Mutta tässä niin Seppo Ruotsalainen aloitti tuossa näistä eläkkeiden, miten niille eläkkeille käypi, niin täytyy todeta, että siinä on indeksin kanssa tapahtunut sillä tavalla, että todellakin eläkeläiset on köyhtymistä, ei siitä niin pääse mihinkään, että entistä suurempi osa joutuu sitten toimeentuloa tukeen turvautumaan. Jos sitä yleensä, kun se hallituksen esitysten mukaan on käymässä niin, että sitä ei niin kuin kohta kuin helposti jos saatavissakaan, niin on aika vaikeaa. Ja sitten todettava, että kyllä se pyrkimys siihen, että kun eläkeindeksi muutettiin nyt sitten, että se on niin kuin painottu enempi kustannuksiin kuin palkkoihin, niin kyllähän siinä on niin käynyt, että ne todella tippuu. Ja nyt ainakin ensimmäinen tavoite pitäisi olla, että puoliväli-indeksi niin kuin haetaan tavoitteeksi hyvittämään, että saa takaisin. Tietysti se, mihin tuo Seppo viittasi, niin että se olisi alkuperäinen tavoite, niin se on tietysti ihan hyvä lähtökohta, että se olisi niin kuin palkkaindeksiin sidottuna, mutta kun päästäisiin ensiksi siihen puoliväliinkin, niin se olisi jo hyvä lähtökohta. Sillä edes turvattaisiin elinkustannusten kallistuminen ja sitä kautta niin kuin päästäisiin oikeudenmukaisempaan tulonjakoon. Nyt sitten vielä tämä on käymässä niin, että tulevat eläkeläiset vielä ovat entistäkin kurjemmassa asemassa. Heillehän ei kerty edes sitä laskennollista 60%, niin kuin ne on. Taitaa olla jo kohta yli 70 vuotta, ennen kuin ne vois saa sen kertymään. Ja se on jo aika monimutkainen homma, koska nyt käy niin, että tämä elinaika kerroin syö niiltä sen kertymän pois, että ne ei todellakaan pääse edes siihen, mihinkä tässä takavuosina esimerkiksi allekirjoittanut ylti, että sai 60% silloista, mutta jotain nyt ruvetaan syömään pois koko aika. Ja tämä, mihinkä niin Pälvi tuossa otti kantaa, tämä asumistukiasia, niin on todella akuutti asia, jota pitäisi nyt sitten jollakin painostuskeinoilla kyllä ruveta löytämään, että se niin ei toteutuisi tuossa muodossa, kun se hallituksen esityksessä on olemassa, vaan sitä niin voitaisiin jollakin tapaa niin lieventää ja muuttaa, että saa se koko esitys pois siitä. Tässähän on nyt sitten
todella ollaan nyt vähän siinä jamassa, että meillä ei ole niin kuin eläkeläisjärjestöillä, ei tällä hetkellä ole sellaista painovoimaa, mitä sille pitäisi olla. Eli eläkeläisjärjestöillä on yhteisjärjestö EITU, mutta tällä hetkellä EITU ei niin kuin lähde mukaan mihinkään, jota niin kuin, jolla niin kuin voisi painostusjärjestönä toimia, vaan se on jäänyt tämmöisten yksittäisten eläkeläisjärjestöjen auteli, jos sielläkään. Tämä nyt oli ihan mielekästä, että oli edes yksi mielenosoitus tässä saatu aikaiseksi. Se sillä tavalla niin kuin myönteinen, että edes on vähän herätty, mutta pitäisi varmaan miettiä paljon muitakin uusia tapoja lähteä niin kuin tätä edunvoimaa tekemään ja miettiä uusiksi ja yhteistyötä varmasti kehitellään eri tavalla, mitä se nyt on. Tämä meidän eläkeläiskenttäkin on varsin hajanainen. Kun tuossa kävin tarkastelemassa Jyväskylänkin alueella, niin täällä on kymmeniä eläkeläisyhdistyksiä, eli se on jo vähän mieletön tilanne, että millä tavalla niin eläkeläisetkin on järjestäytynyt ja eikä niittenkään edunvalvonta ole kyllä kovin kehittynyt. Täällä on muutamia, jotka niin kuin on tehnyt sitä yhteistyötä ja yrittävät yhteisesti sovitella näitä, että saataisiin niin kuin jotakin toimintoja aikaiseksi. Se on todella vaikea probleema. Ja tietysti pitäisi vielä myöskin näitä paikallisia olosuhteita ottaa huomioon sillä tavalla, että paikkakunnittain pitäisi ainakin pyrkiä löytämään niitä tapoja, joilla eläkeläisten liikuntaa, liikkumista, asumista ja kaikkea tähän liittyviä kysymyksiä niin kuin pystyttäisiin teemaan. Mutta kun valtio leikkaa vielä kunniltakin tässä koko ajan voimin, entistä vaikeampaa tämä asian toteuttaminen taitaa olla. Se jää entistä suuremmassa määrin sitten yksittäisten järjestöjen toimeenlojaisuuden ja aktiivisuuden parasta jotakin edes saadaan aikaiseksi. Ja tässä kävin justiin viime viikolla Hollannissa, niin todeta, että me ollaan menossa samaan pisteeseen sieltä suurin piirtein puolet näistä toimijoista vanhusten parissa on jo vapaaehtoistoiminnassa, eli meillä on kohta lähes samassa pisteessä tämän asian kanssa, että meillä tarvitaan vapaaehtoisia ja se ei välttämättä ole niin kuin se oikea tie, vaan kyllä niin kuin pitäisi löytää se oikeasti, että yhteiskunta huolehtii näistä ikääntymistä ihmisistä. Ja korkeintaan sitten siellä on väärentäviä osia, mutta se ei voi olla niitä, sillä se muodostuu vain vapaaehtoisjärjestelmiä. Tämä ikääntyvien ihmisten hoiva ja hoito. Tässä tuli näissä puheenvuoroissa niin paljon näitä konkreettisia asioita, että niitä on turha niin kuin lähteä sillä tavalla toistamaan, että nämä oli kaikki merkittäviä, joiden puolesta pitää niin kuin löytää se tie, miten nyt sitten tästä lähdetään eteenpäin. Kiitoksia Jorma, ja nyt olisi sitten sana vapaa yleisö. Ei muuta kuin käpäällä pystyy.